Jurvelin on Oulun alueella toimiva kokonaisvaltainen kiinteistöhuollon luotettu ja asiantunteva kumppani. Tarjoamme täyden palvelun kiinteistöhuoltoa, siivouspalveluita sekä talotekniikan palveluita asuin-, liike- ja teollisuuskiinteistöille. Toteutamme taloyhtiöille laadukkaita kiinteistöpalveluilta huomioiden aina kiinteistönne erityistarpeet. Huolellinen kiinteistönhuolto turvaa asukkaiden arjen ja edesauttaa kiinteistön arvon säilymistä. Sähköisten palveluiden avulla taloyhtiöiden on helppo toimia kanssamme. Tarjoamme maksuttomat digitaaliset ja nykyaikaiset järjestelmät, joiden avulla taloyhtiön, isännöitsijän, huoltokumppanin ja talon asukkaan on helppo seurata taloyhtiön hallintoa, kunnossapitoa ja asumista koskevia asioita. Asunto-osakeyhtiöiden ylläpitosiivouksien lisäksi palvelumme sisältävät laajan tarjonnan erikoissiivouksia. Huolellinen ja säännöllisesti tehty porrassiivous tekee asumisesta turvallista ja viihtyisää. Pitkä kokemuksemme kiinteistöalalta takaa luotettavan ja ammattitaitoisen palvelun niin pieniin kuin suuriin kohteisiin. Haluamme olla kiinteistöjen ylläpitoon liittyvissä palveluissa ykkösvaihtoehto Oulun alueella. Ota yhteyttä ja hoidetaan homma kuntoon.